kuuntelemme neljän näyttelijän lukeman tekstin, jonka olemme valmistaneet Teemu Mäen kanssa. Tapani Kalliomäki, Suvi-Sini Peltola, Jarkko Mikkola ja Eeva Ristikari. Vappuna 1918. Tässä oli Suomen suurin vankileiri. Leirillä oli 22 000 sotavankia. He olivat sodan hävinneitä punaisia. He odottivat tuomiotaan taivas alla. Seisoivat. Istuivat. Makasivat. Pellolla, joka oli tässä ja joka oli pieni. Odotuskin oli lyhyt. Yhtä lyhyt kuin monen loppuelämä. Viikon päästä he kaikki olivat jo muualla, kotonaan. Tai vankilassa. Tai jollain toisella leirillä. Tai eivät enää missään. Se oli Suomen sisällissodan yksi näytös. Sen sodan taisteluissa lopetettiin 3414 valkoista riitaa. Sen sodan taisteluissa kitkettiin 5199 punaista ongelmaa. Teloittamalla 1424 valkoista. Tulimme 1424 kertaa vapaammiksi. Teloittamalla 7370 punaista. Tulimme 7370 kertaa vahvemmiksi. Emme tarvinneet komentajaa kertomaan, että 46 valkoisen on kadottava. Emme tarvinneet käskyä, käskimme itse. Ja katso, 1767 punaista katosi. Vankileireille suljimme 80 000 ihmistä. Leireillä kuoli 4 valkoista. Leireillä kuoli 11652 punaista. Heti leireiltä päästyään kuoli vielä 613. Jotka leiri oli tehnyt niin elämälle persoiksi, että ahnivat itsensä hengiltä. Kaikilla siinä sodassa oli sama tavoite. Elää. Elää vapaana. Kaikki onnistuivat uskomaan johonkin yhteiseen. Ja elämään yhdessä, kuolemaan yksi. Sillä jokainen on uskossaan vahva. Sokeaksi ja tunnottomaksi panssaroitu. Siinä sodassa tapettiin 1% suomalaisista. Heistä 3/4 kuoli teloituksissa. Tai nälkään ja tauteihin vankileireillä. Joka neljännellä oli onni kuolla taisteluissa. Teuraalla ja teuraalla on eroa, kunnes kuolema heidät yhdistää. Entä se 1% suomalaisista silloin? Heidän tappamisensa meni 1,5 vuotta. Onko se paljon vai vähän? He olivat 36640 ihmistä. Onko se paljon? Onko siitä pitkä aika? Saman verran ihmisiä nytkin kuolee. Nälkään 1,5 vuorokaudessa. Jossain muualla. Onko se kaukana? Millä mittaan? Mittaan ainakin sen, että se oli nykyaikainen sota. Nupullaan silloin. Se sota oli innovaatio, josta alkoi trendi. Sota on sitä tehokkaampaa, mitä vähemmän siinä kuollaan taisteluissa. Mitä enemmän siinä kuollaan jossain muualla. Sitä sotaa varten opettelemme vihaamaan. Opettelemme loukkaamaan. Opettelemme nöyryyttämään. Opettelemme kärsimään. Opettelemme rakastamaan. Ja oppi menee perille. Uppoaa meihin syvälle, näkymättömiin.
Viha häviää näkyvistä. Loukkaus häviää näkyvistä. Nöyryytys häviää näkyvistä. Kärsimys häviää näkyvistä. Vain rakkaus jää pintaan. Vaatimaan vastarakkautta. Katkerasti. Lihassamme vihaa. Lihassamme raivoa. Hengessämme vihaa. Hengessämme raivoa. Lihaltamme meitä ei suojaa mikään viranomainen. Hengeltämme meitä ei suojaa kukaan lähimmäinen. Yhden särkee nyrkki. Toisen silpoo sana. Ihminen ei näe ihmistä. Ihminen haluaa nähdä itsensä. Ei näe. Ja sen se kostaa sille, mitä näkee.